Tänään arvostelija arvostelee Suomi-tubettajat, mutta totta kai kyseessä ei ole perinteinen arvostelu, vaan tämä toteutetaan arvostelijan omalla tyylillä. Ja tästä löytyy lista, johon lähdetään näitä tubettajia sitten järjestelemään. Täältä löytyy parhaimpana täydellinen. Sitten löytyy kohta sisältö on, mutta laatu puuttuu, eli sisältö löytyy sieltä. Sitten toinen kohta laatu on, mutta sisältö puuttuu, kaikki puuttuu, ja sitten on kohta ei. Ja tämä kohta on niille, jotka ei vaan mun mielestä kuulu YouTube-skeneen. Sekä sitten täällä on vielä viimeinen kohta, en osaa arvioida. Tänne mä oon laittanut jo kaikki tubettajat, keitä mä en nyt tässä pysty arvioida, koska mä en heitä tunne, enkä ole heidän videoitaan katsellut. Mutta täältä meiltä löytyy silti iso lista. Monta tubettajaa. Ja hei, jätä tässä vaiheessa tykkäys videolle, jos oot kattonut jotain näistä tubettajista joskus. Eikä sitten hypätä vaan tämän arvostelun pariin. Meiltä löytyy ensimmäisenä täältä Yle Kioski. Yle Kioski on jonkin verran tullut katsottua. Sieltä kyllä löytyy ehdottomasti sisältöä sekä laatua totta kai. Kyllä me laitetaan heti Yle Kioski tänne täydellinen osioon. Seuraavana meillä on Alha. Ja Alhalla erittäin sama tilanne. Kyllä laatua löytyy ja sisältöä, mutta mä ehkä kuitenkin laittaisin Alhan sitten tähän, että sisältö on, mutta laatu puuttuu. Ehkä siinä voisi olla vielä enemmän sitä laatua. Seuraavana meillä on Andreas Tolonen. Andreaksella löytyy sisältö, löytyy laatu niistä videoista. Kyllä me Andreas heitetään suoraan tänne täydellinen kategoriaan. Sitten Sita Salminen, eli ASMR-videoita ainakin. Ehkä siitä voisin sanoa kanssa sen, että sisältö on, mutta laatu puuttuu. Arttu Laitinen. Artullakin on kyllä sisältöä ja laatuakin tietty jonkin verran. Kyllä me Arttukin joudutaan laittamaan ehkä tähän sisältö on, mutta laatu puuttuu. Seuraavana Basu. Basulla ehkä on sellainen tilanne, että mä en oikein löydä niistä videoista kumpaakaan välttämättä. Kyllä niissäkin oma sisältö totta kai on, mutta Basu laitetaan nyt kaikki puuttuu kategoriaan, koska mä en löydä sieltä tarpeeksi sisältöä, että se pääsisi tohon sisältö on laatu puuttuu kategoriaan. Seuraavana Bisonimafia. Sisältö on erittäin hyvää ja laadukasta. Videot editoitu mukavasti. Kyllä me laitetaan Bisonimafia ehdottomasti tänne täydellinen kategoriaan. Bohemi eli Max Blomfeldt. Sanotaanko näin, että tämäkin voisi heittää ehdottomasti tänne sisältö on laatu puuttuu, mutta me taidetaan heittää se tänne, koska mä en ehkä siitäkään löydä niin paljon sisältöä. Seuraavana Daniel Ahola. Danielillakin löytyy ehdottomasti sisältöä ja laatua videoista. Pitkiä isoja projekteja. Kyllä me taidetaan Danielkin heittää tänne täydellinen kategoriaan. Sieltä löytyy se laatu, löytyy se sisältö. Kaikki kohdallaan. Seuraavana Deata. Joo, ei siitä sen enempää. Sitten Derja Dinser. Täytyy tästäkin sanoa, että laatu on ehkä pikkasen heikko niissä videoissa tavallaan. Eli laadulla nyt ei ehkä ole niin paljon panostettu siihen jälkityöhön, mutta sisältöä sieltä kuitenkin löytyy. Heitetään Derja Dinser, sisältö on laatu puuttuu kategoriaan. Sitten seuraavana Dokke. Dokellakin on kyllä hyvää sisältöä, niissä löytyy myös se laatu kyllä ehdottomasti. Mun mielestä ehkä Dokella voisi jopa olla silleen, että mä en ehkä tavallaan sitä sisältöä saa niin paljon kuitenkaan. Ne on aika samastuttavia ne videot, mitä siinä kanavalta löytyy. Ja heitetään sen takia Dokke tohon laatu on sisältö puuttuu kategoriaan. Sitten Dudesonit, vanhat kunnon Dudesonit. Siellä ei kyllä ainakaan sisällössä ole puutetta. Ehkä siinä se laatu on sitten se kysymys, joten Dudesonit heitetään tohon. Seuraavana Ed Blaze. Ed Blaze kanssa vähän sama kysymys, mutta ehkä mä Ed Blazeen kuitenkin tähän kaikki puuttuu kategoriaan jopa heittäisin, koska se sisältö on semmoista vähän yksinkertaista ja sitten jälkituotannossa ei ole hirveästi panostettu. Joten heitetään Ed Blaze tuohon kaikki puuttuu kategoriaan. Seuraavana sitten Ed Speaks. Sisältö löytyy ehdottomasti, mutta sitten laatua ei ehkä ihan niin paljon. Mä laitan Ed Speaksin kanssa tähän sisältö on, mutta laatu puuttuu kategoriaan. Seuraavana meillä on Ella ja Helmi. Sisältöä nyt on jonkin verran, ehkä laatua ei niinkään paljon. Me heitetään Ella ja Helmi tuohon kaikki puuttuu kategoriaan. Sieltä ei löydy tarpeeksi laatua eikä sisältöä, jotta pääsisi tonne ylemmäs. Sitten Jake suoraan Lahesta. Jakolla kyllä ehdottomasti sisältöä löytyy ja kyllä laatuakin ehdottomasti löytyy. Mä mietin nyt näiden kahden välillä, että löytyykö sitä tarpeeksi sitä laatua, että voisi heittää tuohon täydelliseen. Me heitetään Jake kanssa tähän sisältö on laatu puuttuu. Ei pääse ihan tuonne täydelliseen asti. From the Bushes. Tästäkin kanavasta ehdottomasti sisältö löytyy, mutta sitten se laatu ei ehkä niinkään. Kyllä se From the Busheskin tuohon noin samalle menee Jaken kanssa. Sitten Karge FPS.
kyllä karke noin, niin mä taian nyt sanoa, se on tämmönen kuin ei. Sitten seuraavana Herbalisti. Kanavalta löytyy ehdottomasti kyllä sisältö. Ei ehkä ihan oo semmonen täydellinen sisältö. Laatu on ehdottomasti siellä tapissa. Sekin nyt on vähän, että löytyisikö sitten tästä joku välimuoto, mutta kun ei löydy, niin kyllä me heitetään Herbalisti tänne täydellinen. Kyllä siellä kohtaa laatu sekä sisältö ehdottomasti. Jallis Harkimo. Mitäs Jalliksesta nyt sitten sanois? Ehkä mä sanoisin siitä kuitenkin, että kaikki puuttuu. Siellä ei ehkä sitten ole kuitenkaan sisältöä eikä laatua tarpeeksi noille kategorioille. Sitten Hurhur, eli Konstan oma kanava. Tältä kanavalta mä en oikein tiedä, että löytyykö tältä kanssa kumpaakaan oikein tarpeeksi. Tämä ei ole hirveän aktiivinen kanava tämä kanava kuitenkaan, joten ehkä mä joudun heittää tän tähän, että kaikki puuttuu. Sitten ihan just imus, laatu, täydellistä, sisältö, ehdottomasti myös täydellistä. Kyllä se on täydellinen kategoria. Jesse Pynnen, tai taitaa olla Jesse Eats kanavan nimi nykyään. Tältä kanavalta ehdottomasti sisältö löytyy. Ehkä laatu on vähän semmoista, että sitä voisi parantaa totta kai ehdottomasti vielä. Heitetään Jesse Eatsi tohon noin. Sisältö on laatu puuttuu kategoriaan. Seuraavana Justimus Filmsi. Kyllä mä sanon, että Justimus Filmsistä löytyy sisältö todellakin sekä laatu. Kyllä me heitetään Justimus Filmsikin tonne täydelliseen kategoriaan. Sitten Jufin. Jufinin videoille kyllä saa aina nauraa. Eli sisältö on kohdallaan sekä laatu myös. Kyllä me heitetään Jufinikin täydelliseen kategoriaan. Se on sen verran hyvä. Jyksedi olisi seuraavana. Tältä kanavalta ehkä se laatu löytyy jonkin verran, mutta sisältö ei oikein oo semmoista, että sitä hirveästi löytyisi. Mä mietin tätä kategoriaa. Ehkä me Jyksedi laitetaan tohon noin. Laatu löytyy, mutta sisältö puuttuu. Sitten Ilari Mettälä. Kyllä me Ilari Mettälä heitetään tähän näin. Koukuskanava. Tämä kanava kanssa on semmosia kanavia, joilta löytyy molemmat kyllä oikein hyvin, että pitäisikö tää heittää tonne täydelliseen sitten. Kyllä me heitetään Koukus kanssa tonne täydelliseen. Sitten seuraavana Laeppa Vika. Tältä kanavalta täytyy se sanoa, että laatu löytyy ehdottomasti videoista. Sisältö voi olla välillä ehkä vähän, että sitä ei niin paljon ole. Kyllä me heitetään Laeppa Vika tohon kanssa Doken, Dudsonin ja Jyksedin kanssa samalle tierille. Sitten löytyy Lakko. Lakolla on kyllä laatua sekä sisältöä, mutta riittääkö se täydelliseen? Kyllä me laitetaan Lakkokin täydellinen kategoriaan. Kyllä siellä kohtaa sisältö sekä laatu. Lotta ja Kevin kanava. Tältä kanavalta täytyy ehkä sanoa se, että sisältö vähän puuttuu, mutta laatu löytyy. Seuraavana Mauton, sama, mutta toisinpäin kuin äsken. Eli sisältö kyllä löytyy, mutta sitten laatu ehkä puuttuu kuitenkin sieltä. Mauton menee tohon. Sitten Mikael Sundberg. Mihinkäs me Miku laitetaan? Siitä täytyy kans kyllä ehdottomasti sanoa, että sisältö sieltäkin löytyy, mutta ehkä mä joudun Mikael Sundbergin laittaa kuitenkin tähän kaikki puuttuu kategoriaan. Sitten meillä on Miska Haakana. Miskalla kyllä laatu sekä sisältö kohtaa, se on varma. Ja kyllä me laitetaan Miska kanssa täydellinen kategoriaan. Seuraavana Nelli Orel. Kaikki puuttuu kyllä, koska sielläkään ei sitä laatua eikä sisältöä. Sinne ei kohtaa sielläkään. Veronika Verho. Tästä kanssa täytyy ehkä sanoa suoraan, että ei. Mä sanoisin tästäkin kyllä, että kaikki puuttuu. Sielläkään ei laatu eikä sisältö kohtaa. Sitten Molly Bros. Tästä kanavasta täytyy sanoa ehdottomasti, että laatu sekä sisältö kohtaa. Kyllä me heitetään Molly Brosi täydellinen kategoriaan. Sinne tulee nyt toinen rivi. Siellä on jo aika monta hyvää tubettajaa. Sitten seuraavana Mr. Zeus. Täytyy Mr. Zeuksesta se sanoa, että siltäkin kanavalta kyllä laatua löytyy, mutta sitten sisältö on ehkä vähän suppeaa, joten pistetään tähän näin Lotta ja Kevinin jatkoksi. Legendaarinen Niilo 22. Niilosta täytyy kyllä se sanoa, että sieltä sisältö löytyy, mutta laatu kyllä on sitten se puutteellinen asia. Niilo 22, kun ne heitetään tohon noin mauttoman kaveriksi. Seuraavana sitten Niko ja Santtu. Kyllä siellä laatu sekä sisältö kohtaa, mutta mun mielestä ei ihan tarpeeksi täydelliseen kategoriaan. Niin kuin sanottu tähän näin jatkeeksi. Laatu löytyy, sieltä puuttuu. Vähän ehkä sisältö puuttuu mun mielestä. Sitten Nino Erling, sisältö sieltä löytyy, mutta sitten se laatu videosta puuttuu. Joten pistetään se sille tierille. Nyt alkaa käymään jo lista aika korkeaksi, mutta ei se mitään. Seuraavana Nova. Novasta täytyy kyllä kanssa sanoa, että sisältöä sieltä löytyy, mutta sitten laatu on vähän se puutteellinen tekijä, joten pistetään se tänne. Sitten on Olli Litmasen oma kanava. Tästä mä ehkä sanoisin sen, että täältä puuttuu kyllä molemmat. Ei ole tarpeeksi sisältöä, ei ole tarpeeksi laatua. Sitten Osmonautti. Täytyy tästäkin kanavasta ehkä sanoa suoraan se, että ei.
Sitten meillä on Pakpa. Tän voisi ehkä kanssa laittaa samalle tierille melkein, että tää sisältö on, mutta laatu puuttuu, mutta toisaalta siellä ei kyllä sitä sisältöäkään niin kuin, se ei ole hirveän monipuolista, joten kyllä me Pakpakin joudutaan laittaa tähän kaikki puuttuu kategoriaan. Meillä olisi Mandi. Mandistakin ehkä joutuu sanomaan sen, että kyllä se kaikki puuttuu kategoriaan menee. Sitten Patricia, sieltäkin se sisältö löytyy, mutta laatu kyllä puuttuu. Paulin pelivideot. Paulilla on sisältöä kyllä jonkin verran sekä laatua, mutta ne ei ehkä kyllä kohtaa, joten Paulin pelivideot kanssa joutuu laittaa kaikki puuttuu kategoriaan. Petteri Mikkonen, tietovideot. Sisältö löytyy, laatu ehkä ei niinkään, joten Petteri Mikkonen heitetään tonne kategoriaan. Nyt aletaan viemään aika viimeisiä. Siellä on Pinkku Pinsku seuraavana. Otan näin, että Pinkku Pinsku ei kohtaa laatusisältöä, joten kaikki puuttuu kategoria sinne. Nyt tulee kovaa kamaa, nimittäin PT Vatanen. Täytyy sanoa, että sisältö ja laatu kohtaa aivan ehdottomasti ja täydellisesti. Kyllä PT Vatanen ansaitsee paikan täydellinen kategoriassa. Sitten meillä on Robbe. Sisältöä löytyy ehdottomasti, mutta laatu ehkä vähän puuttuu sit kuitenkin, joten Robbe heitetään tonne. Sitten meillä on Roni Back. Ronikin täytyy kyllä suoraan heittää tänne. Se ei edes tarvitse perusteluja, miksi se pääsee täydellinen kategoriaan. Niko ja Santun Santtu. Tästä mä ehkä joudun sanomaan sen, että kaikki vähän puuttuu. Siellä ei oikein laatu eikä sisältö kohtaa. Ja Scopeille tulee todennäköisesti sama kohtalo, koska sieltäkään mä en löydä sitä laatusisältökohtausta. Tinkellä ehkä se sisältö kuitenkin löytyy, mutta sit laatu ei ehkä ole siinä se juttu. Mutta taas toisaalta siellä ei kyllä sitä sisältöäkään niin hirveästi ole. Joten pistetään Tinke kanssa, kaikki puuttuu kategoriaan. Sitten meillä on toimistopojat. Toimistopojista on se sanottava, että se kuuluu täydellinen kategoriaan. Sieltä löytyy kaikki mitä tarvii. Tixtuu laitetaan sitten seuraavana myöskin täydellinen kategoriaan. Kohtaa laatu, kohtaa sisältö, aina mielenkiintoiset videot. Tumesta on sanottava suoraan se, että ei valitettavasti. Sitten Ulttis. Täytyy sanoa, että sisältö löytyy, laatu ehkä on se tavallaan mikä puuttuu, joten Ulttis kanssa tänne siniselle tierille. Sitten toiseksi viimeinen Ville Mäkipelto, kanssa tietovideoita. Villeltä kyllä löytyy molemmat ehdottomasti, joten täytyy harkita täydellistä kategoriaa. Kyllä, sinne me laitetaan se. Sitten viimeinen, mutta ei vähäisin, eli Vinkare. Vinkareelta löytyy ehdottomasti laatu. Sisältö ehkä on se juttu sitten siinä, minkä takia me laitetaan se tähän kategoriaan. Ja siinä meillä löytyy valmis arvostelijan arvostelema Suomi-tubettajien lista. Tämä video oli tässä. Muista jättää tykkäys, jos et joskus katsonut jotain näistä tubettajista, jotka tässä nyt näkyy. Ja kannattaa myös hypätä mukaan tilaamalla kanava, niin sä et missaa tulevia arvosteluvideoita. Ei mitään muuta. Kiitos ja hei hei!